Helps me a lot mentally. So often we're just like running from one thing to the next, to the next, to the next. Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa uuteen videoon. Siis tää musta tuntuu hirveän dramaattinen. Musta tuntuu, että mä oon pitänyt pitkän tauon. Ehkä kuukaus, oisko jopa 3 viikkoa, kuukaus. Mut nyt mä kuvaan pitkästä aikaa videota ja siis tää on vähän jännä hypätellä pitkästä aikaa kameralle. Jotenkin tää ehkä tauko tuntuukin pitemmältä, kun mä oon nyt tässä kesällä kuvannut oikeesti niinku joka viikko videon, monta viikkoa putkeen. Ei siis oo tuolle tauolle sen suurempaa syytä. Mulla on ollut tässä vaan aika raskas töissä ollut. Jotenkin tää loppukesä nyt. Tosiaan mä aloitin työt jo silloin niinku toukokuussa, niin mä oon siitä asti tehnyt töitä. Ja joo, mulla on enää itse asiassa 4 päivää vaan jäljellä. Ensi viikolla mä oon tässä torstaihin ja sit mun loppuu. Sitten on 3 vapaapäivää ja sit alkaakin jo syksy ja opinnot ja mun maisterivaihe, mikä on oikeesti ihan crazyä. Mut kuuluu kyllä hyvää. Ihan vähän ollut pitää taukoa. Toi on jotenkin ollut aika raskas kumminkin. Toi munkin työ on ollut sellaista niin ajattelutyötä, joten työpäivien jälkeen on ollut tosi semmonen niin kuin henkisestikin vähän sellainen uupun olo, vaikka on siis kyllä tykännyt tosi paljon olla tuolla töissä ja tälleen, mutta just se, että mä kuvaan vielä videot sen jälkeen, niin tänään tosiaan lauantai ja mä itse asiassa tässä just ootan, että mun Apple Watch latautuu. Haluaisin lähteä käymään vähän semmosen pitemmän kävelylenkin. Mä mietin pitkään juoksua, mulla on nyt vähän taukoa taas ollut juoksusta. Mutta mä oon jotenkin tykännyt tosi paljon kävelystä, pitkät kävelylenkit ja samalla kuuntelee jotain. Niin se on ollut ihan superkivaa nytten. Mä oon kuunnellut kaikkea podcasteja, mä oon kuunnellut äänikirjoja nyt viime aikoina paljon. Mun tämmönen tän hetken lempparipodcast on ollut tämmönen kuin Secular Buddhism. En tiedä, osaanko lausua oikein tätä. Tässä on tosi mielenkiintoisia nämä jaksot. Täällä on super paljon jaksoja, mutta mä oon aloittanut ihan täältä ekasta alkaen. Tällä juontajalla on tosi semmonen rentouttava ja rauhoittava ääni. Ja mun mielestä nämä jaksot on kans tosi mielenkiintoisia. Kuuntelen aina täältä jonkun, mikä on semmonen mielenkiintoisen kuulonen. Täällä on ollut kyllä tosi paljon hyviä jaksoja. Ja ei ole mitään semmoista niin kuin raskasta self-help-sisältöä, että mun mielestä enemmänkin semmoista kevyyttä ja vähän sellaista niin kuin rentouttavaakin jopa. Niin tää on ollut mun mielestä ihan tosi mielenkiintoinen. No niin, mä ajattelin, että nyt voisin lähteä käymään siellä kävelyllä. Sitten mä ajattelin, että voisin ehkä käydä paluumatkalla karkkikaupassa ostamassa vähän viikonloppukarkkeja. Siis lauantaisin ja viikonloppuisin parasta karkit, niin käyn ostaa varmaan niitä. Ja sit mä ajateltiin ehkä illasta Mikaelin kanssa pitää vähän sellaista treffi-iltaa. Ajateltiin käydä ehkä jossain tyylin drinkeillä tai viiniä juomassa. En oikein vielä tiedä mitä keksitään. Mä otan aina varalta vähän enemmän karkkeja, mitä mä välttämättä haluaisin ottaa. Koska siis Mikael on sellainen, että joskus sanoo, että se ei halua karkkia, mutta sitten se kumminkin sit syö multa niitä. Niin tässä on myös hänelle, jos hän nyt haluukaan syödä. Mut mä tykkään kaikista tällaista suklaista. Siis kaikki noi pääkalot on mun suosikkei. Siis mulla on alkanut suihkukeeli loppumaan. Mä oon käyttänyt semmoista Wayne suihkukeeliä ja mä oon tykännyt siitä tosi paljon. Se on ihan superkivan tuoksunen, mutta musta tuntuu, että mä haluaisin testata jotakin uutta. Ja mä oon nähnyt nyt tosi paljon tämmöstä merkkiä kuin Salt and Stone, ainakin TikTokissa mun feedillä on pyörinyt tosi paljon. Nää on ensinnäkin ihan super kivan näköisiä. Sitten mä kuulin tosi hyvää näistä deodoranteista. Ne on mun mielestä niin kuin semmosia luonnollisia dödöjä, että niissä ei ole alumiinia. Mä en ikin testannut semmosia deodorantteja. Niin mä nyt vihdoin tilasin täältä. Mä tilasin itse asiassa tämmösen pakkauksen, missä on noin molemmat suihkukeeli ja sit toi deodorantti. Kaikki vaan kehuu näitä tuoksuja, että toi on niinku, että toi tuoksu ihan kuin joltakin niinku spaalta ja se kuulosti kyllä tosi kivalta mun mielestä. Toi bergamot ja hinoki tuoksu ja sit oli santal ja vetiver
toi deodorantti. Niin mistä meidän oottelen tätä pakettia. Mun pitää kyllä ehdottomasti sit kertoa, että mitä mieltä mä oon näistä. Tosi moni on oikeasti kehunut, että yleensä semmoset luonnolliset deodorantit ei pidä silleen sitä hienhajua poissa, mutta tää on kuulemma semmonen, mikä on ihan todella hyvä. Sitten mua kyllä kiinnostaa tosi paljon tommonen suihkukeeli. Mä tykkään jotenkin tehdä mun suihkurutiinista semmosen niin kuin rentoutushetken. Mä tykkään käyttää tommosia ylellisiä tuoksuja suihkussa. Ne oli vähän arvokkaampia, kun näihin tuli vielä postitusmaksu, mutta mä oon kuullut, että tää on tosi iso tää pullo. Ja sit jos säilyy kyllä pitemmän aikaa, niin laitetaan nyt testiin. Mä ajattelin nyt mennä seuraavaksi suihkuun. Mun hiukset on niin likaset. Mä ajattelin, että mä voisin vähän oikeasti freesaantua ja meikkaileen treffi-iltaa varten. Mä vähän aikaa tuossa pötkytin sohvalla ja katsoin kaikkia YouTube-videoita, vähän rentouduin. Niin joo, mä menen kyllä nyt seuraavaksi suihkuun. Pitää varmaan vähän siivota sitten keittiötäkin tuossa. Mä just tässä meikkailen. Mä ajattelin tehdä tosi tämmösen kevyen meikin. Mä oon nykyään alkanut tykkää vähän enemmän semmosesta no makeup look. Eli näyttää, että ei jos meikkiä, mutta kuitenkin on. Oho. Mä oon tykännyt jotenkin enemmän semmoista luonnollisesta lookista nyt viime aikoina. Mulla on tää meikkivuode ihan lopussa. Tää on lumeinen tämmönen blur. Ja mä oon laittanut tää vaan silleen, että en ole levittänyt koko kasvoille, vaan täältä keskikohdasta alkaen nenä. Tää posket, sit toi otsa, leuka. Mun mielestä silleen tulee vähän semmonen luonnollisempi. Sitten Charlotte Tilburyn Contour Wand. Tällä on vähän varjostusta. Yleensä teen jonkun tämmönen 3 pistettä. Vähän ehkä ylemmäs, mitä on tarkoitus laittaa. Sitten otsalle tulee syvyyttä. Siis tää on mun mielestä ihan superhyvä tuote. Tää Contour Wand. Mulla on itse asiassa täällä vissiin jo. Mulla on oottamassa jo seuraava. Tää alkaa olla kohta aika lopussa. Mutta se on varmaan Beauty Blender niin kuin eri, millä mä levitän mun meikkivoiteen ja peitevoite ja sitten kontourin. Myös sitten että mä levitän kaikki meikkivoiteet tällä puolella ja sitten tällä puolella kontourit. Ja postipunan se on oikeasti varmaan eri, mut oon kyllä selvinnyt näillä ihan hyvin. Siis ai niin, mun piti sanoa, mä mietin pitkään, että mikä mulla oli mitä juttu, mitä mun piti kertoa tai sanoa. Tosiaan mä siinä yhdessä videossa, sit on ehkä tuossa kesällä kuvasin, mä kerroin, että mä teen semmosen leffa-listauksen, niin mä oon alkanut tekemään sitä. Ja mä ajattelin, että se olisi ehkä parempi, että mä julkaisen sen tavallaan nyt syksyllä. Musta tuntuu, että ehkä syksyllä enemmän ihmiset on kotona ja katsoo kaikkea, katsoo ehkä enemmän just leffoi, niin mä ajattelin, että se olisi hauska julkaista nyt vaikka tälleen tässä niinku syyskuussa, niin se on vielä tulossa. Mä silloin puhuin siitä, mutta ei kuulunut mitään, niin se kyllä tulee, mutta mä ajattelin, että syyskuu olisi vähän niinku parempi julkaisuaika sille. No niin, sain just meikattua. Tosi tämmönen luonnollinen. Mä en tiedä oikein, onko mä käyttänyt nykyään enää ripsariikaa hirveästi. Jotenkin tämmönen vaihe meneillään ja ihan vähän vaan käänsin latvoi. Itse asiassa nyt pitäisi vielä joku asu keksiä. Me odotettiin tohon kasiksi meille pöytä, sellaista kuin Golden Flower, semmonen ravintola täällä, niin mennään sinne. No niin, ennen kuin mä lähden, mä ajattelin jakaa tämmösen nopean pikku häksin, minkä mä opin vasta TikTokissa. Eli tähän tarvitaan kirurgin teippiä, eikä mitään muuta. Siis ainakin mulla on semmonen ongelma, että mulla tehtiin nämä korvareijät silleen tosi niin kuin alas. Ja mun mielestä varsinkin tää toinen korva, että se on tosi alhaalla, toi reikä, niin sit mua ärsyttää, kun se korvis aina silleen niinku roikkuu. Varsinkin, jos on yhtään niinku tämmöset painavammat korvikset, niin sitten ne roikkuu silleen rumasti. Niin, tätä mä oon testannut nyt kerran, ja tää oikeesti auttaa. Eli tästä otetaan tämmönen pieni pala, tätä kirurgin teippiä, tommonen, ja laitetaan se tänne korvan taakse. Noin. Tolle, että sitä ei edes näy. Sitten kun tää korvis laitetaan tästä läpi, se menee niinku teipin läpi. Ja sit jostain syystä se ei silleen roiku niinku rumasti. Tadaa! Koska tää on mulle oikeesti aika hyvä. Koska mulla aina roikkuu silleen tosi alhaalla. Mä en tykkää sit yhtään, mut mun mielestä tosi kivat. No niin, ja sit vielä vikaksi tuoksu. Byredon. Mä oikeesti kyllä sanotaan Pyredoksi ihan tälleen suomen kielellä. Balda Freak on yksi mun suosikkituoksu.
Nopea vielä tää on mun asu, illan asu. Mulla on tämmönen neuletakki. Tää on Nellyltä tilattu. Nyt tässä ihan vasta. Mun mielestä ihan superkiva. On semmonen olemassa semmonen Kite merkin neuletakki, mikä on mun mielestä ihan sairaan hieno. Mut se maksaa oikeesti mun mielestä joku 2 tonnia. Niin tää on mun mielestä tosi samantyylinen kuin se. Joten tää on ollut ihan kiva. Ja sit perus mustat housut, toppi. Nää korvikset on mun mielestä tosi kivat. On tommonen yksityiskohta. Ja just kun toi meikkikin on niin simppeli, niin on kiva, että onhan tuosta jotakin spessumpaa.